Se menee nyt ensin. Joo, mä ajattelin vähän aikaa, että se on varmaan semmonen sivariaineista, mutta ei. Mihin se menee? Parolaa. Miten se sulla on tommosia vähän hinahtavia kautta tai tommosia vähän tyttömäisiä? No, Kai se ottaa molon suuhun jollakin. Voi olla, että Se pettää sut sit. Mitä voisiko se löytää Intistä sen oma kulla? voisi kyllä löytää. Joo. no mä en tiedä. On siellä aika kova haku päällä tällä hetkellä. Tuolla se niinku toi taas alkaa tulee sitä vittu kalaa. Eilen Juho oli vielä eka homo, sit tuli hetero. Nyt Juho alkaa taas tulla sitä homo. Eikö Juho ollut bi, niinku sä itekin? No Malmi, onko se biit? Mä en tiedä. Joo. Ei niin oo. Kyllä se tytöistäkin tykkää. Joo, ei. Missä ei tietää, vaikka se olisi tytö poissa. Ei sä koskaan tiedä. Ihan varmasti. Onko Kyllä niitäkin löytyy, ketä meni naimisiin ja 2 lasta, et sä oo sitä hokaa. Onko sä epäillyt, että sulla olisi jotain? Kyllä sä oot välillä vähän epäillyt, että vähän oudosti käy. No varsinkin kun se on aika mustasukkainen, jos sulla on jotain naishommia. Eiks Juho aika No mä mustasukkainen? en tiedä pitääkö se... Tota mä ainakin yksi luokkalainen, entinen luokkalainen tuo Amiksessa vaikutti vähän homolta, tai ainakin piiltä, kun se katteli Juhoa niinku pitkään silleen niinku tuijotti, ja sitten kun Juho katsoi sitä, niin se rupesi hymyilemään, niin se vaikutti vähän keiltä. Sitten se aina veti, että homo. Mä tunnistan